Pallia laatikossa. Laatikossa on 7 punaista palloa ja lisäksi mustia palloja. Kun laatikosta poimitaan umpimähkään 2 palloa yhtä aikaa, niin molemmat ovat punaisia todennäköisyydellä 1/10. Kuinka monta palloa laatikossa on? Merkitään mustien pallojen määrää x. Ensimmäinen nosto. Punaisia on 7. Mustia x. Yhteensä palloja 7 plus x. Toinen nosto. Punaisia 6. Mustia x. Yhteensä palloja 6 plus x. Silloin todennäköisyys on ensimmäisellä nostolla punaisten pallojen suhde noihin kaikkiin palloihin 7 plus x kertaa toinen nosto punaisten pallojen suhde noihin kaikkiin palloihin 6 plus x. Joten nyt saadaan yhtälö 7 per 7 plus x kertaa 6 per 6 plus x pitää olla 1/10. Ja koska meillä on GeoGebra käytössä, mennään GeoGebran puolelle ratkaisemaan tämä yhtälö. Syötetään tänne komento ratkaise. Ja tänne lähdetään syöttää se meidän yhtälö. Eli 7 per 7 plus x kertaa 6 per 6 plus x on 1/10. Ja sieltä saadaan x on miinus 27 tai x on 14. Ja sieltä liitetään se GeoGebran ratkaisu tänne. Ja x on mustien pallojen määrä, joten vain x on 14 kelpaa. Palloja yhteensä 7 plus 14, eli 21 kappaletta. Pistetään vielä vastaus erikseen. Palloja laatikossa 21 kappaletta.